Noniin. Ei, mun pitää tehdä tällä. Tervetuloa tänne Eliaksen showhun. Me tehdään tämmönen video nimeltä Friend Test. Best Friend Test. Eli paskin paras ystävä testi. Kyllä. It was at this moment that Ilmari Ny. he fucked up. Eliaksen käsi on niin pehmeä. Kysytään toisilta sillä jotain kysymyksiä, jos se toinen vastaa väärin, niin sen vähän tulee muna. Kananmuna lyödään sillä tolla. Numeri näyttää. Meillä on 4 kysymystä kummallakin. Kuinka monta sisarusta minulla on? Sisarusta. 11. Väärin. Mikä? 12. Teitä on 13 lasta. Mitä 12? Niin, sulla on 11 sisarusta. Koska ethän sä ite oo yksi sun sisarus. Eikö niin? Eikä he oikein. Boom! Boom! Mitä se Kerro perheeni kaikkien nimet. Ja nyt mä en tarkoita, että sun pitäisi muistaa jotain mun koirien nimiä. Elias. Sukuun nimet myös. Elias Rinne. Ja Mitä? montako tuntia olen ulkona? A. 1 tunti. B. 2 tuntia. C. 2-3 tuntia. 2 tuntia. Mikä on mun lempibiisi tällä hetkellä? Siis eihän tuolta oikeesti voi tietää. Voit, koska säkin oot kuullut sen. No. Tää on sillä periaatteessa eikä helppoa. Ei ikinä biisin nimi oo. Ei! Ota. Ei! Niin? Mä nyt syön munaa. Juustosta. On suurin saamani numero tänä vuonna? 3. Aika helppo. No, mutta onko se 9? Muista. 9,5. Mä luulin todistuksessa. Mitä pelejä pelaan tällä hetkellä? Kaikki. Tai mitä mä yleensä nyt pelaan? FIFA. CS, Minecraft. Oisko? No, nyt semmoista enempää oota. Onko siinä kaikki? Onko tuo lopullinen vastauksesi? Se on mun lopullinen. Oikein. Yes! Mikä on lempi futisjoukkueeni? Fuki. Siis seurajoukkueessa, ettei maajoukkueessa. Arsenal lempi. Ei vaan Bayern. Senhän mä aina sanoin, että se on mun joukkue. Saksa ja Bayern. Mikä sun neljäs? Mitä? Mikä sun neljäs kysymys? Lempi jalkapallojoukkue. Ei, tuleeko mulle toinen? Mä en halus vielä enää. Chelsea. Ei enää. Mikä mukaan? Dortmund. Ei kuin! Sulle 3 ja mulle 2. Mä sanoin sulle eilen. Tiedän, mä muistan. Sulle 3 ja mulle 2 kananmunaa. Perkele. Mä voitin kuitenkin, sulle tulee 3 ja mulle tulee 2.
No niin, me ollaan täällä rangaistuksesta jälkiistunnossa maailman pahimmassa majalassa. Eli mun takapihalla. It's egg time! Ilmari eka tekee se mulle, eli nää 3. Ei! Ei tosta mitään! Lyö se vaan siihen päähän! Ei saakeli! Ui hitto! Ei tää onks tää altetta? Mä oon oikeesti tää ihan perseestä. Tässä ei mitään järkeä. Ihan sama, tuo on 3. Ei helvetti. Ei vaan tee ihan kunnolla sillä ei... Mitä vittua? Oikein tää altetta, mä lähden heippo. Tapaan sut oikeesti, eli sano mun sano näin. Mami, Ilmari vuoro. Sano vaan 2. Mami. Vittu sä. Mä menen suihkuun. Sitä on mun silmässä! Ai vittu! Nyt päästä sinne vessaan! Tää video taisi olla tässä. Toivottavasti tykkäsitte ja painakaa sitä tykkäys-nappila, jos haluatte ja mä menen suihkuun.